Saadaan tämä ottelu Pirkkahallissa käyntiin. Ensimmäinen ottelu siis näille joukkueille. Takuja linja. Ja oikea käsi. Sarre pallon perään. Sarre ja Leislahden tavoin VPS:stä siirtyy Ilveksen paitaan. Nyt on loistava keskitys ja siinä pääsee Ollila jatkamaan ja sitten kolaa. Sitten kolaa Diego Thomas siellä boksissa Mamadou Sarrin kentän pintaan ja siitä rangaistuspotku. Ex-Ilves Diego Thomas ottaa tästä tilanteesta keltaisen kortin. Olipa loistava hyökkäys Ilvekseltä ja se päättyy nyt sitten rikkomaan, mutta loistavasti torjuu Otso Virtanen tämän Mamadou Sarrin yrityksen. Sarre itse ampumaan tätä rankkaria, mutta Virtanen torjuu. Näin lupa tulee Jari Järviseltä. Sieltä lähtee Nissilän oikealla laukaus, mutta hyvin on myös Rasmus Leislahti tässä mukana. Koppaa pallon varmasti käsinsä. Toivomäki. Toivomäeltä kuitenkin heikko avaus. Sar pudottaa siihen Jäntille. Jäntti saa hiukan osumaan, mutta pystyy kuitenkin pelaamaan eteenpäin. Tolonen lähtee hakemaan keskitystä ja loistava puskupaikka tulee Leo Kyllöselle pallossa. Almeen. Ollila. Takaisin Almeenille. Arifi. Hyvin liikkuu nyt pallo ja sitten pääsee Tolonen kokeilemaan ja se on hyvä laukaus Maksimo Toloselta, mutta loistava on myös Otso Virtasen torjunta. Yksitoista Daniel Carrillo kentälle. Venezuelalainen laita puolustaja wingback tulee nyt tuonne vasemmalle ilmeisesti. No katsotaan, tämä sinne tulee kulma etutolpalle. Ilves kuitenkin pääsee palloon. Ollin avaus ei omia löydä ja sitten mennään jo toiseen päähän. Heinonen takaviistoon, siinä on Popovicin paikka. Ilves puolustus kuitenkin blokkaa laukauksen. Nissilä hiukan jo siinä viritteli, ei kuitenkaan lähde laukomaan. Sitten Carrillo pelaa maali eteen ja rimassa käy. Loistava paikka Kupsilla, Carrillo löytää siitä Haaralan. Kovaa taistelua nyt, Haarala puskee sieltä eteenpäin ja lopulta nyt, ja nyt siellä jo painitaan maali edessä todella kovaa. Siellä on Haarala ja katse edelleen aika kuumana siellä tilanteen jälkeen käydään. Nyt joutuu sitten tuomaristo ihan kunnolla rauhoittelemaan pelaajia. Tästä varmasti myös kortteja nousee sitten puoli ja toisin. Ainakin Veteli ja Haaralla siellä olivat vääntämässä ja Kalle Katz myöskin. Ja näin Jari Järvinen ottelun päätuomari sitten tätä kolmikkoa tässä puhuttaa. Kyllä tästä nyt ainakin todennäköisesti Katzille ja Haaralalle ja myös Vetelille. Koko kolmikolle tulee tästä varoitukset.
Laittaa pallo peliin. Nopeasti liikkuu nyt pallo mieheltä toiselle. Nyt on Haarala paikassa. Haarala pelaa maalille, mutta loistavasti tulee myös maalilta vastaan Rasmus Leislahti. Blokkaa tuon keskityksen syöttöyrityksen maalille. Näin kulmalipulle mennään. Näin on kulma jo ilmassa ja pallo on myöskin maalissa. Omat koirat purevat. Diego Tomas iskee pallon maaliin erikoistilanteesta. Vierasjoukkue Kuopion palloseura 0-1 johtoon. Diego Tomas ei tuulata tätä maalia. Vanhaa seuraansa vastaan, mutta varmasti tuntuu hyvältä. Tomas on vapaana ja sieltä Leislahden puikoista lopulta. Lopulta pallo verkon perukoille samalla kun Ilves suorittaa seuraavan pelaajavaihdon kärjen taktiikkaan. Nyt kuitenkin tulee KuPS. Samalainen pelaa boksiin ja siitä tulee rangaistuspotku. Kyllä. Siitä tulee rangaistuspotku. Tommi Jyry menee nurin. Kalle Katz tilanteessa rikko. Ja näin sitten rangaistuspotkutkin ovat tasan. Testoi nyt kuitenkin. Haarala on jo ampumassa pilkkua, mutta Leislahti torjuu. Mutta Haarala laittaa kuitenkin pallon sitten lopulta verkkoon Leislahden torjunnasta ja näin vieraat 0-2 vieras johtoon. Santeri Haarala maalin tekijänä rangaistus potkusta. Ensimmäisellä jaksolla Muovedu Sarrilla oli mahdollisuus viedä Ilves pilkulta johtoon, mutta Sar ei siinä onnistunut. Haarallakin on lähellä epäonnistumista, mutta Rautiolla pelaa Vertaiselle, jolla on nyt hiukan tyhjää tilaa. Vertainen tulee eteenpäin. Vetää sitten liinat kiinni. Kääntö keskustaan. Veteli. Veteli laitaan. Sieltä löytyy Mäntynen, joka palauttaa alaspäin. Sitten uutta keskitystä ja Raittinen pääseekin sieltä taustalta puskemaan. Mutta pusku kuitenkin maalin ohi. KuPS pyörittää siellä laidalla. Savolainen taistelee, mutta hetkeksi Ilves-pelaajat pääsevät väliin ja sitten seuraava vapaa potku. Ei tästä nyt enää millään Ilves kyllä saa sitä kirjaa käynnistettyä. Seban kentän pintaan. Nissilä laittaa palloa ja peliin. Carillo haluaa vielä debyytissään tehdä maalin ja se on lähellä. Hieno torjunta kuitenkin. Ainakin yksi tilanne Ilvekselle. Laukaus kuitenkin lähtee selvästi yli maalin. Rautiola oli kokeilemassa. Siinä kenties oli se. Ilveksen viimeinen sauma. Jari Järvinen jo katselee kelloaan. Näin ottaa pillin suuhunsa ja peli on päättynyt. Suomen Cupin lohkovaiheen ensimmäisen kierroksen ottelu Ilveksen ja KuPSin välillä. Se päättyy vieraiden 0-2 voittoon.